Tsekataan YO-tehtävä, kevät 1911, pitkä matikka, ja tehtävänanto kuuluu näin. Olkoon fx, cos x potenssiin sin x ja gx sin x potenssiin cos x. Kun tuo kulma x on 0 ja pi per 2 välissä, tunnistamme kulma radiaaneissa suora kulma. Osoita, että yhtälöllä fx on gx on täsmälleen yksi ratkaisu ja määritään siis täsmälleen yksi tuolla välillä. Ja tehdään tämä ratkaisu minimikalustolla, emme tule derivoimaan toisin kuin YTL-mallissa. Ja ensimmäinen havainto, mistä kansi lähtee, on se, että näiden kahden funktion cos x ja sin x arvojoukko tai arvoväli on väli miinus ykkösestä ykköseen. Eli kaikilla kulmilla x pätee. Että cos x ja sin x ovat miinus ykkösen ja ykkösen välissä. Avataan yhtälö fx on gx. Yhtälö on vähän erikoisen näköinen kieltämättä. Tulee cos x potenssiin sin x on yhtä suuri kuin sin x potenssiin cos x. Ja tämä mun ratkaisu perustuu ihan tämmöiseen simppeliin havaintoon. Huomataan, että meillä on tietty kulma x, vaikka olemme laskeneet luvut cos x ja sin x. Aina voidaan kirjoittaa, että toinen luku on jotain kertaa toinen luku. Vaikka mun merkinnöillä tässä voidaan kirjoittaa, että cos x on joku vakio t kertaa sin x. Vaikka ihan tämmöinen ulkopuolinen esimerkki, meillä on vaikka luvut 2 ja 4, ja voidaan kirjoittaa, että toi toinen on puoli kertaa toinen. T on puolikas. Tai jos meillä on 9 ja 3, voidaan kirjoittaa, että toinen on 3 kertaa toi toinen. T on kolmonen tässä. Lisähavaintoja. Nähdään heti. Yhtälö pätee, kun t on ykkönen. Eli kun cos x on sin x. Kun t on ykkönen. Eli kun cos x ja sin x ovat sama luku, vaikka luku a, niin meillä on tässä a potenssiin a vasemmalla ja a potenssiin a oikealla. Yhtälö pätee, puolet on yhtä suuret. Ratkaistaan tämä yhtälö. Cos x on sin x. Yhtälö pätee. Mitkä ovat ne x:t, ratkaisu x:t? Tämän yhtälön kaikki ratkaisukulmat x ovat. Vaikka katsoen ohjelmistoa. X on pi jaettuna 4 plus piin monin kerrat tulee n kertaa pi, n on kokonaisluku, ja pihän on oikokulma radiaaneissa. Näistä kulmista ainoa, joka osuu tuolle välille, on tuo tapaus n on 0, kulma pi jaettuna 4. Jos n tuossa on eka-aidosti positiivinen, eli ykkönen, tulee piitä suurempi kulma, olemme välin ulkopuolella. Jos n on eka-aidosti negatiivinen, miinus ykkönen, tulee negatiivinen kulma, olemme jälleen välin ulkopuolella. Ainoa kulma tuosta, joka meille sopii nyt, on tuo pi per 4, eli tapaus n on 0. Ainoa ratkaisu tuolla välillä on pi jaettuna 4, tapaus n on 0. Ja nyt tehtävä on näyttää, että noita ratkaisuja on täsmälleen yksi. Ollaan yksi löydetty, eli näyttö on nyt se jatkonäyttö, että muita ratkaisuja ei ole. Ja tällä mun tavalla se näyttö on se, että tämä yhtälö ei päde, kun t on eri suuri kuin 1. Eli vielä se yhtälö pätee, kun t on 1, saatiin pi per 4. Nyt näytämme, että se yhtälö ei päde, kun t on eri suuri kuin 1. Eli seuraavaksi me näytetään. Yhtälö ei päde, kun t ei ole 1, kun t on eri suuri kuin 1. Ja tähän tämmöinen tekninen havainto vaan. Tuolla kulmavälillä sekä cos ja sin ovat aidosti positiivisia. Niin vastaavasti voidaan rajoittaa, että tuo t on tuossa positiivinen. Miksi näin? Jos tuo t olisi negatiivinen ja kun sin on positiivinen, niin cos olisi väärin negatiivinen. Eli vielä tätä kulmaväliä vastaavasti voidaan olettaa, että tuo kerroin t tässä on positiivinen. Pannaan vaikka se tuohon muistiin. T positiivinen. All right. Nyt lähdetään ratkoa tuota yhtälöä ihan niin kuin mekaanisesti. Sijoittamalla
tuonne cos x:n paikalle tämä t kertaa sin x. Eli tehdään tuosta sijoitukset tonne ja sitten tonne. Tsekkaamme, että mitä siniä meille tulee loppujen lopuksi ratkaisuksi t:n suhteen. Saadaan yhtälö sijoittamalla. Cos x on t kertaa sin x. Tulee vasemmalle t kertaa sin x. Potenssiin sin x. Ja oikea puoli tulee sitten näin sin x potenssiin t kertaa sin x. Ikävän näköinen yhtälö sinin suhteen ratkaistaan, mutta ratkaisu yksinkertaistuu, kun korotamme puolittain potenssiin 1 jaettuna sin x. Operaation jälkeen niin vasemmalle jää aina vastaan tuo t kertaa sin x. Ja oikea puoli yksinkertaistuu muotoon hetkinen, kun korotetaan. Sinne jää vain tuo sin x potenssiin t. Ja mä siirrän vaikka tämän termin nyt tuonne vasemmalle, saadaan tämä yhtälö nolla muotoon. Saadaan yhtäpitävästi t kertaa sin x, sitten siirto tulee miinus sin x potenssiin t 0. Ja ratkomme tämän tuon sin x:n suhteen. Tässä kannattaa ottaa tuo sin x yhteiseksi tekijäksi. Sitten tulee sulut ja ekaa termiä vastaavasti pitää laittaa sulkuihin t. Ja tuota vastaavasti laitamme miinus sin x potenssiin t miinus 1 on 0. Tulo tuossa. Tulo nolla sääntö sanoo, että yhtälö pätee täsmälleen silloin, kun jompikumpi näistä kerrottavista termeistä on 0. Joko sin x on 0 tai sitten tämä toinen termi t miinus sin x potenssiin t miinus 1 on 0. Tämän yhtälön kaikki ratkaisukulmat x ovat. Tulee pi moninkerrat. N kertaa pi, eli oikokulman moninkerrat radiaaneissa. Nämä kaikki kulmat, kun n juoksee täällä, ovat tuon välin ulkopuolella. Kun n on 0 tuossa, niin meillä on nollakulma, ei kuulu välille. Kun n on eka positiivinen aidosti, eli ykkönen tulee pi, ollaan ulkopuolella. Ensimmäinen aidosti negatiivinen, eli miinus ykkönen, tulee miinuskulma, ollaan välin ulkopuolella jälleen. Eli tästä yhtälöstä ei tule ratkaisuita ollenkaan tuolle välille. Ei ratkaisuita. Sitten tämä yhtälö ratkaistaan sinin suhteen. Vaikka vähän tilaa tuohon, niin ratkaistaan se tähän. Oli toi t miinus sin x potenssiin t miinus 1 on 0. Yhtäpitävästi siirrän t vaan tuonne oikealle. Saadaan, että sin x potenssiin t potenssiin t miinus 1 on t. Ja tästä ratkeaa sini välittömästi, sin x. Sin x on t potenssiin 1 jaettuna t miinus 1. Eli ilmaistiin sin x tuon kertoimen vakion t avulla. No mikä on tämän sin x:n cos x pari? Tuolla edellähän meillä oli tämä määrittely, tai sovittiin, että tämä cos x on t kertaa sin x. Nyt t kertaa t potenssiin 1 jaettuna t miinus 1, joka on sama asia kuin t potenssiin 1 jaettuna t miinus 1 plus 1. Tämä korottaja sievenee muotoon t jaettuna t miinus 1. T jaettuna t potenssiin t jaettuna t miinus 1. Nyt kun on pitkä tehtävä, niin kannattaa koota nämä tulokset, mitä ollaan löydetty. Tämä sin x cos x pari. Olemme saaneet, nyt kootaan tämä pari. Olemme saaneet tässä, että toi sin x t:n avulla on t potenssiin 1 jaettuna t miinus 1. Ja cos x on t potenssiin t jaettuna t miinus 1.
Ja ihan tämmöisiä määrittelyasioita huomataan, että t ei voi olla 1, koska on se jako 0. Eli meillä on määrittelyehto, että t eri suuri kuin 1. Joka on sama kuin tämä oletus tässä, että t on 1 poikkeava. Ja toinen havaintomäärittelyasioita on se, että t ei voi myöskään olla 0, koska meillä olisi tässä nollapotenssi miinus 1, 1 jaettuna 0, eli jälleen jako 0. Myös t ei voi olla 0, 2 määrittelyehtoa. Nyt kannattaa piirtää näiden funktioiden kuvaajat. Eli meillä on tämä y on t-potenssin 1 jaettuna t-1, ja tämä meille edustaa tässä siniä. Ja sitten toinen y on t-potenssin t jaettuna t-1, ja tämä edustaa taas kosinia. Ja kun nämä laittaa ohjelmistoon, ensi perjantai GeoGebraan tulee suurin piirtein tämän näköistä kuvaajaa käppyrää. Nyt vaaka on t ja sitten y. Ja piirretään vaikka tämä ensin. Mä piirrän tähän valmiiksi tähän kuvaan vaakasuoran 1 korkeudelle. Horisontaalin 1 korkeudelle. Ja tämän kuvaaja on suurin piirtein tämän näköinen. Se on tämmöinen nouseva kuperakäyrä. Se näyttää lähtevän tuosta pisteestä 0, 1, mutta tämä 0 ei kuulu määrittelyjoukkoon, tuohon tulee avoin pallo. Sitten tämä toinen, joka edustaa siniä, se on taas tämmöinen laskeva koverakäyrä. Se lähestyy tätä vaakasuoraa asymptoottisesti. Meillä on tämä y on t-potenssiin 1 jaettuna t-1. Nämä tässä kuvassa näyttää leikkaavan. Se niin kuin leikkauskohta, mikä tässä niin kuin näyttäisi olevan, on toi t on 1, mutta se on määrittelemättömyyskohta, toi t on 1, tulee myöskin tämä avoin pallo tähän. Eli tässä kuvassa ei ole pistettä, jonka vaakakoordinaatti on 1. Tämä oli se erikoistapaus, joka me käytiin alussa läpi. Me löydettiin, että kun t on 1, tuli tämä yhtälö cos x on sin x. Ja sieltä tuli tämä ratkaisu x on pi per 4. Nyt tämä ei kuulu tähän kuvaan tämä erikoistapaus. Siinä on tavallaan ne kaikki muut tapaukset. Ok. Ja nyt sitten tässä tulee se niin kuin havainto, että minkä takia yhtälöllä ei ole ratkaisuita, kun t ei ole tuo erikoistapaus 1. Tämän käyrän pitäisi edustaa kosinifunktiota, tämän käyrän sinifunktiota. Ne molemmat käyrät ovat tämän vaakasuoran 1 yläpuolella. Eli näiden arvot ovat 1 suurempia koko aika. Eli olemme näiden kahden funktion arvovälin ulkopuolella. Meillä on ristiriita tässä. Näiden pitäisi edustaa siniä ja kosinia, mutta ne ovat molemmat suurimpia kuin 1. Eli näiden kahden funktion arvovälien ulkopuolella. Kaikilla teen arvoilla. Paitsi 1, joka ei kuulu tähän kuvaan, oli tämä erikoistapaus. Meillä on ristiriita. Ja tämä ristiriita meille näyttää, että näitä ratkaisuita ei ole tapauksessa t eri suuri kuin 1. Se ainoa tapaus, mistä tuli se ratkaisu pi per 4, ainoa ratkaisu, on tämä erikoistapaus t on 1, joka ei kuulu tähän kuvaan. Ja oikeastaan tässä on tämä tehtävän ratkaisu. Kiitoksia, palaillaan tulevilla videoilla.